Muutama kuukausi lienee kulunut siitä hetkestä, kun tällä vermeellä on viimeksi oltu liikenteessä. Maaliskuun toka päivä, muutama aste lämmintä, kesäkengät jalakaan. Ne, jotka saa siis noihin polkimiin polkastua kiinni. Lähdetään vähän uhmaamaan sepeliä, katsotaan miten katorskiini kestää. Löytyy myös vähän sileämmäksi lakaistua baanaa, kiitos priorisoidun talvihoidon. Talvi on onneksi takana. Toisin sanottuna lyhkäisemmin on siis lähes perinteisen ralehkin käyttöönottovlogin aika. Minä olen Tapio T. Tervetuloa kyytihin. Kesäkuussa tulee 10 vuotta täyteen ensimmäisestä isommasta modernisaatiosta. Ja mulla on semmonen olo, että tänä vuonna kun tulee revettejä, 400-nenkin tuossa on jo speksattu ja päivämäärä lyöty lukkoon. Toivottavasti kaikki menee hyvin ja päästään starttaamaan. Kaikki säilyy terveenä, kalusto kunnossa JNE. Ja on se jotenkin semmonen fiilis, että tänä vuonna mielellään tälle paljon kilsoja. Mä oon eilen ollut Sinkulalla liikenteessä 40 lenkin pyöräilyseuran retkijaoston kanssa. Tässä kun tekee pientä vertailua sitten, miltä tuntuu noita pieniä äkkijyrkkiä nyppylöitä nousta, mitä Uudellamaalla on. No tässä nyt ei ole lähinnä muuta kuin Kaarisillat, Kehätie yli, missä jyrkkää tulee, mutta mäki kuin mäki, ihanaa kun on mäkivaihteet. Ja tieto siitä, että vieläkin kevyemmän tästä voisi tehdä, jos sinne laitettaisi tuota kevytvälitteisemmän takahammasrata Spakan. Mitä muutama tässä talvitauon aikana on tehnyt, kun tämä on seissyt sisällä. Mä laitan tämmöisen tosi päheän nalle soittokellon tuohon. Soi erittäin kimakalla äänellä. Toivottavasti se siinä pysyy, ennen kaikkea nalle kyydissä. Kahvila navetassa meikäläisten seuraksi istahti eilen eräs pitkän matkan pyöräilijä, joka kertoo jostakin semmosesta mäkimaastosta, missä jokainen mutka on numeroitu. Eihän tämmönen pieni nyppylä Helsingin Itä-Pakilassa ole juuri mitään semmosia verrattuna, mutta nämä on semmosia, mitä tulee vastaan meikäläisen reitillä, kun pyörineni vaikutan aika paljon Etelä-Suomen suunnilla. Tässä samalla mukavasti pidän vasemmalla kädellä kiinni pyöräni tangon yläotteelta ja kevyemmällä vaihteella pyörittelen aika ystävällistä kadenssia. Sama virsi jatkuu ralehkin vaihteista. Tai onhan nämä nyt vaihteet. Sitten testaillaan vähän Katorskin ja sepelitoleranssia. Tähän asti on kivet pysynyt tuossa tien pinnalla. Ei muistaakseni ole kertaakaan kyllä vielä sepeli Katorskiinista läpi tullut, että kertahan tuo oli se eka. Pieni loiva alamäki ja kyllähän tämä liitää. Oikein kerää kaiken vauhdin itselleen. Takahampikkaista pykälä 3. Näillä sitä pyöritystä hajeskellaan. Jos kuulet kahinaa, se johtuu siitä, että tuulihousuni hinkaavat Blackburnin runkolaukkua vasten. Se ääni kertoo siitä, että pyörä on valmis reveetille. Messukeskus saavutettu. Mulla on nälkä. Mä lähden takaisin. Vaikka mittaria tuossa pyörässä nyt ei oo mittaamassa nopeuksia ja ajettuja matkoja sun muuta. Mä harkoihin, että 15 kilsaa tulee tälle tämän päivän testilenkille mittaa nämä seudut ja etäisyydet tietäen. Koska tämä videoblogijulkaisu on luonteeltaan tämmönen ralehki-aiheinen. Tämähän suorastaan vaatii pienen välipalan hakemista lähikaupasta tässä kohti päivää, vaikka kotona olisikin lounasta jo valmiina jääkaapissa. Pieni välipala kuitenkin ennen sitä. Pyöräilypannaani 5/2025. Hiekkateiden pinnat todella pehmeitä. Keskiviikko 5. maaliskuuta.
Joku on takatalavella uhkaillut. Sen tässä on huomannut näistä rapakaarista hyödyn. Ei oo koko pyörä niin täysipesu kunnossa aina tämmösen vähän rapaasemman lenkin jälkeen. Se tekee ajomukavuutta, mikä tekee pyörästä randonneur-pyörän. Se, että sillä lähtee ajelemaan pitkiä matkoja. Se, mikä tekee mukavuutta siihen randonneur-pyörään. Kyllä mä sanon, että lokaasujat tekee osansa. Siitä nyt varmaan on monta koulukuntaa. Mä oon vaan näillä harrastevuosilla, mitä tässä on alla, ruvennut tykkäämään kuivasta puhtaasta takiselkämyksestä. Ja niin kuin mainittu siitä, että pyörä on aika helppo pestä lenkin jälkeen, kun kuraa on vähempi. Edelleenkään ei ole ensimmäinenkään kivi tullut Katorskineesta läpi. Muutama lenkki tässä nyt kohta alla. Mikä siellä paukkuu? Potkesin tänne metsään, kun täällä on vähän tätä maastonpinnan muotoa. Saa nauttia vaihteista. Mukavimpia nämä ulkoiluväylägravelit on mun mielestä silloin, kun nämä on ihan kuivia. Maantieslikseillä, Katorskineilla siis. Tykkään jotenkin sitä kombosta. Kuiva hiekkaväylä ja teräsonkoinen pyörä slikseillä ja renkailla. 28 milliset riittää. Hoitaa sekä soratiet että asfaltin. Edelleen on tuo pyörätietokone kotona. Nopeuksilla ei ole niin väliä, kun tätä pyöritystä tässä haeskelee. Kyllä tämä alkaa taas tutulta tuntumaan. Vanha tuttu pyörä, vanhat tutut kengät. Hyvä kombo. Illan lenkki alkaa olemaan loppuillaan. Arvioihin, että tulee 6 kilometriä tälle mittaa. Tätä ennen on alla tähän vlogiin sisältyviä testikilometrejä 19, eli se tekee semmoisen 25 sitten. Kun tämä lenkki päätökseen tulee ja mitä enempi näitä kilsoja tämän testivlogin aikana kertyy, sitä jotenkin varmemmin fiiliksi lähtee tonne starttailemaan tuleviin haasteisiin. Menneellä viikolla heitetty muutama lenkki Ralehkilla kauppareissujen yhteydessä pientä ilta-ajoa. Sunnuntaina 9. päivä. Keväinen keli edelleen jatkuu, vaikka talvella tässä on vähän uhkailtu säätiedotteissa. No, lunta odotellessa pyörittelyt jatkuu. Tarkoituksena hakea Maunulan majalta jotakin hyvää ja nautiskella kilometreistä urbaanin metsän rauhassa. No niin, munkkikahvit juotu. Edellisestä videoklipistä kuluu 1 päivä. Tänään sitten maanantaina 10. maaliskuuta Kuraisille kaupunkigräveleille Paloheinän ja Haltialan suuntaan vähän eksploraamaan, missä kunnossa siellä väylät on.
Tähän asti on ihan moittetta kulkenut. Vähän mä tuossa ketjua tunnustelin ennen lenkille lähtöä, että se on vähän semmonen tahmane. Se pitää vaikka VD40 pyyhkästä ja muutenkin vähän tuota kuraa saada pois voimansiirrosta ja pistää uudet rasvat. Mutta se nyt vähän kuuluu asiaan, että rapa lentää. Vähän monttuja paikkaa. Ennen tälle lenkille lähtöä 45 Ralekin sisäänajokilsaa tämän videoblogiprojektin ajalta. Tänä iltana tulee noin 12. Mennään jo lähemmäs 60. Vielä näkee ajella. Tuohon Haltialaan kun pääsen, niin siinä mä virittelen valot sitten. Vähän jotenkin semmonen samanlainen tunnelma kuin silloin lokakuussa. Ajelin viimeisiä iltoja vanhalla voimansiirrolla. Silloin oli semmonen hämärtyvä syksy. Kuitenkin jotenkin semmonen samanlainen illan hämy suunnilleen. Samoihin aikoihin laskeutui näille seuvuille. Täällä on kiva käydä aina iltalenkit heittämässä. Täällä on semmonen omanlaisensa rauha hiekkateillä. Nyt on valot laitettu. Heräsi vielä inspiraatio lähteä polkaseen tonne Kirkonkylän koskelle. Ilmatieteen laitoksen ennusteita kahtelin. Käsivarren Lapissa. Onko siellä ollut 26 astetta pakkasta tänä aamuna? Jos Ilmatieteen laitos puhuu totta. Täällä on muutama aste lämpöstä. Vieläkään ei lunta tuu. Sen verran viileä alkaa olemaan, että on siinä ja siinä pystyykö näillä Shimanon kesäklossitossuilla ajeleen. Kevätillan hämärässä katsellaan tässä näin noita Tuomarinkylän ratsastuskoulun kentän valoja todeten, että nyt alkaa olemaan tämän illan lenkki loppupuolellaan. 20 kilometriä sen mitaksi varmasti tulee ja se tarkoittaa, että tässä vaiheessa videoblogi ja näitä testikilometrejä on kertynyt 65. Ralekioptsoitemelkki uusilla kustomiosilla on edelleen kunnossa ja tykkää kun sillä ajetaan. Sekä lähimmät pyöräilyystäväni että somesta tutut henkilöt, monet ovat saaneet renkaansa rikki näillä kevätsepeleillä. Minä en oo saanut vaikka yrittänyt. Yritys jatkuu vieläkin. Nyt on maaliskuun 11. päivä, tiistai-ilta hämäräaikaan liikkeellä. Tarkoitus 5 kilsaa käydä ajamassa. Parin päivän päästä sitä paljon puhuttua lunta pitäisi saada. Ja vähän tässä on siis kirkastunut ajatus, että minkälaisen pisteeseen mä tämän vlogiprojektin jatkan. Ja miksi mä tätä teen ja mitä spesiaalia siihen jotenkin liittyykö Ralehkilla ajella. Mitä tulee lukkopoliin pyörittelytuntuman etsintään. Voin sanoa, tuntuma on löytynyt.
Tänään on selvästi kylmempi tämä ilma täällä päin Suomea, mitä se oli eilen illalla. Muistaako silloin vähän jo varpaita paleli Shimanon kesätossujen kanssa, niin pistin nyt sitten vähän lämpimämmät kengät jalkaan ja mennään ihan polokien tämä lenkki. Sillä muusikon ja soittajan kokemuksella, mitä itellä on, voisin sanoa, että jokainen instrumentti on omanlainen yksilönsä. Kahta täysin samanlaista kitaraa ei esimerkiksi ole. Jos otetaan 2 Fenderin Stratocasteria, niin se meikäläisen meksikolainen yksilö on aivan erilainen kuitenkin soittaa kuin joku vastaava geneerinen yksilö jollakin toisella soittajalla. Vaikka muuten olisi samantyyppiset instrumentit kyseessä. Itse vähän ajattelen, että polkupyörien kanssa on jokseenkin sama juttu. Jos ajatellaan tätä Ralehki soitemelkkiä instrumenttina, joka on käynyt aika ison kustomointikierroksen tuossa muutama kuukausi sitten, niin voisi aivan positiivisesti sanoa, että se on ollut iso mentaalipuolen juttu. Päästä irti niistä runkoputkivaihtajista. Kyllä mä vähän palturia puhuisin, jos mä väittäisin, että olisi ollut aivan helppo päästä irti vanhasta tekniikasta. Jotenkin se niinku omaan pyöräilyidentiteettiin juurtuu niin lujasti kiinni, että olet vintage velo randonneur, joka ajelee teräsrunkoisella kilipurilla, jossa on ne runkoputkivaihtajat. Mutta loppujen lopuksi nehän on vaan metallin palasia, mikä on metallirunkoon kiinnitetty, jolla on oma tietynlainen funktionsa. Mutta toisaalta sitten järkiperusteita siirtyä modernimpaan tekniikkaan. Onhan niitä saanut tuossa monien reissujen aikana, kun on ollut niitä surullisen kuuluisia kramppeja, kun on menty liian raskailla välityksillä. Tämmöistä on useammalla brevetillä siis tapahtunut ja mitäs muuta. Aivan oma lukunsa nämä 2 paukkunutta vitospakkaa viime vuonna. Nyt kun tulee 70 kilometriä täyteen näitä tämän kevään testikilometrejä tässä lumisateiden edellä, olen päässyt sillä mentaalisesti sujuiksi tämän uuden mahtavan kustomoidun instrumenttini kanssa, toisin sanottuna polkupyörän. Mutta mikään ei tule ilmaiseksi, se vaatii ajattelua, se vaatii kilometrejä. Kaiken tämän pohdinnan keskellä on kuitenkin monta kertaa hypätty näin alkukevään viilenevinä pimeinä iltoina pyörää selkään ja lähetty ulos hakemaan näitä testikokemuksia, kokeilemaan räjähtääkö renkaat. On ajateltu ajatuksia ja saatu kokemuksia. Pohjimmiltaanhan tässä on kyse polkupyöristä. Mutta sitten kun ajatuksia käypi läpi, miettii, että mikä niistä saa semmosia näin suuria kysymyksiä tehtyä tämmöisistä kustomointi- ja muista asioista. Ehkä se on sekö maastopyörän mä omistan sen takia, että töihin on oikeastaan pakko päästä ja pyöräily on meikäläisellä siihen semmonen funktionaalisin ja mieluisin tapa. Maastopyörällä on pakko rymytä töihin aina silloin tällöin. Tällä pyörällä, Ralehkilla, tällä ei ole pakko ajaa ollenkaan, jos se ei maistu. Tää aika usein maistuu kyllä, tällä ajetut kilometrit. Siinä jotain, tiettäkö, spessua, kun pistää randopaidan päälle ja hyppää teräsrunkoisen pyöränsä satulaan. Niitä kilometrejä mä veikkaan. Mitähän mä heittäisin? Varmaan 15 000 tästä 10 menneen kauden ajalta on kertynyt. Monenlaista tarinaa, monenlaista kokemusta. Espoo 200 silloin pari vuotta sitten Jarnon kanssa mä jossakin mäessä uhosin, että mä laitan tähän tämän reissun jälkeen heti modernit vaihteet ja uudet osat. No, siihen oli vielä matkaa niistä sanoista ajatuksesta toteutukseen. Mutta nyt kun niitä ajatusprosesseja on käyty läpi, on saatu 70 testikilsaa pian kesäkauden koittaessa uusiksi rustatulla teräsrunkoisella polkupyörällä, joka tottelee jalakoja. Ai että! Kaikki tämä ajatustyö, tähän pyörään panostettu raha, speksailu, aika, ajatukset. Kaikki se on se arvosta. Kokemusten kirjo, varsinkin tämän pyörän kanssa harrastaessa, se on hyvin laaja.
Ja tämä on ollut erikoinen kokemus tehdä iso kustomointi myöhäissyksystä. Oottaa tuo talvi, että tulee kevät, pääsee ajamaan. KSP 24 pyöräili vastaan tänä iltana tuolla, mitähän tuonne on, Savelaa. Tätä videota mä vielä tähän päätä. Nyt katsotaan, että saadaanko sitä lunta. Kävi miten kävi. Jonain päivänä tässä vielä tulevien päivien ja viikkojen edetessä mä lähden tällä käymään jonkun kahvilenkin. Jossakin paikassa, mistä kahvia ja pullaa saa. Eihän se lumi pysynyt maassa kauaa. Lämpöastet on lumelle aika armottomia. Tätäkin sääennuste tiesi. Vaan oli meillä hetken talviset maisemat maaliskuussa. Veikkasin oikein silloin, kun tätä projektia aloittelin. Mukavaa aurinkoista. Vähän tuulee. Oli haaveissa joku pitempi 20-30 kilsaa plus kahvilareissu siihen Kylykeen. Vähän muita touhuja tuohon vaan pukkasi viikonlopulle. Löysipä pienen aikaikkunan päästä nauttimaan viikonlopun säistä lempiharrasteen parissa. Ei se mitään. Vaikka suunnitelmat muuttuskin. Nyt mä oon pistänyt tuohon mittarin, että voi vähän katsella näitä nopeuksia lenkin aikana. Onhan tässä jo aikaisemmin päivällä takana yksi harjoitusvastussessio tänään. Siltikö pihalla päästään aurinkoon ja ne lumeet nyt lähti. Minun mielestä ihan kiva asia. Saa kevät tulla. Mielipiteille olkoon tilaa. Toiset tykkää hiihtää ja joku pyöräillä. Kolmannet molempia. Kyllähän tämä sää ihan oikeasti huutaa, että lähden nyt pihallekin ajamaan. Tämä on vähän motivoivampaa kuin se sisäpoleksiminen. Menosuunnasta painaa tommonen vastane tuuli. Vauhit ei kovin mairittelevia ole. Varmaan sitä takaisinpäin pallaa, kun ajelet tässä joku toisen tunnin verran tämmöstä ees taas tyyppistä. Puoli tuntia yhteen suuntaan ja toinen takaisin. Veikkaan, että nopeudet on vähän kovemmat. Ja nyt menee siinä ja siinä joku 17 kilsaa tunnissa, niin veikkaa, että reilusti 20 pahdan takaisin. Mutta se on kuitenkin lohdullista ajatella pitemmällekin matkalle. Mietitäänpä, että mennään ensin 20. Tuntuu, että tässähän nyt lasetellaan ja sitten iskee joku epätoivoinen fiilis, hirveä vastatuuli sun muuta. Seuraava tunti mennään 15. Lasketaan 2 tunnin nopeudet yhteen, tekee yhteensä 35 jaettuna 2, niin sehän on jo 17,5 kilsaa tunnissa. Ihan hyviä revettinopeuksia. Hyvä järjestys ollut tämä. Totuttele vähän taas miltä maantiepyörä tuntuu. Ensin varmistetaan, että pyörä tuntuu hyvältä ja kaikki pelaa ja sen jälkeen etiskellään pyöritystä ja sitten ruvetaan katsoa nopeuksia. Lenkki on takana vähän päälle 9 kilsaa ja 18,1 kokonaiskeskinopeus. Siinähän kävi niin, että ei sitä ihan ees taas lenkki tullut. Niissä lähiöissä, missä en joka ilta ajele. Mä annoin eturenkaan viedä siihen suuntaan, mihin se osoittaa. Ja purjeet ylhäällä vaihtelin sinne, mihin tuuli puhalsi. Lopputulos, olen täällä. Pyörää selässä perillä oikeastaan. Harvemmin ajele jäisessä sohjossa maantiesliksellä. Tänne on tuokin tehty. Näyttääkö vähän Espoo 200-selta? Kirjoita vaikka kommentteihin, jos olit siellä ajamassa. Minä en ollut. Pientä tämä varmaan siihen verraten. Palluun matkalla myötä tuulta. Nyt siitä saa nauttia. Olihan se hyvä, kun oli erilaisia olosuhteita. Ja paljon puhuttu sepelitestaus maantieslikseille. Vastaan tuli kolmirenkaisella nojapyörällä mies, joka piteli
silinteri hatustaa kiinni, ettei tuuli vie. Aika hyvä näkyy, harmi kun en videolle saanut. Se taisi olla vuosi 2021. Mä tein loppukesästä siis keikan tonne Porkkalanniemen suuntaan. About 60 sinne ja toinen takaisin. Ajoin kauhean kovaa. Kramppi, sirkushan siitä tuli. Tämä pieni nyppylä tässä oli Koetin kivi. Ei ole enää vaihteet. Maantietyyppisen hieman vaihtelevia olosuhteita sisältävän lenkin kokonaiskeskinopeus tällä hetkellä 18,1. Tässä vaiheessa Ralekin testivlogia vuonna 2025, kun ollaan päästy siihen pisteeseen, että voi vähän jo noita nopeuksiakin katsella. Se on oikeastaan ollut mukavaa. Vähän niinku terapeuttista ajella ilman mittaria. Yhtä terapeuttista on suorittaa tälle fillarille semmonen Tapio Teen epävirallinen 20 litran hillopurkkipesu. Se tarkoittaa sitä, että yhdessä ämpäri saa tiskivesi, toisessa saa huuhteluvesi, kätteen otetaan vanha hilloämpäri. Siihen otetaan sitten valinnainen määrä ensin tiskivettä ja valellaan pyörä sillä tarkasti. Sen jälkeen otetaan huuhteluvesi. Lopuksi kuivataan pyörä vanhalla teepaidalla. Eli pyöräkylpy ja kuski kahville. Lenkille tuli mittaa 22 kilsaa ja tässä vaiheessa kilometrejä tässä testivlogissa komiasti 92. Hei taas! Lähi ajelehe. Menoani hiukan viilentää pohjoistuuli. Päivä on kyllä sitäkin kirkkaampi verratessamme eiliseen. Tien pientareilla jonkin verran lunta. Samat tutut sepelit. Ei vieläkään rengarekkoja. Jotenkin on semmonen olo, että kaikki olennaiset tarinat, mitkä tähän vlogikokonaisuuteen liittyvät, on tullut tässä puheltua. Tämä ei vaadi muuta kuin nämä sunnuntai-randoilut vielä ja jotain tarinointia pyöräilystä ja aiheen vierestä. Sekä kahvin ja pannaanin. Rengas osoittaa tonne Kirkonkylän koskelle päin pienen mutkan kautta. Siellä hippailin iltahämärissä tuossa kuluneella viikolla. Tänään voisi käydä tässä auringon paistellakin katselemassa niitä kuohuja. Kahvithan on sama käydä täältä nyt noukkimassa matkaan. Ja pannaanit laukkuun. Vois siellä koskella sitten nautiskella virvokkeensa. Tästähän tuli aika pitkä vlogi. Vaan pitkä on pannaanikin. Minttulatte, päivän kahvinautinto siihen kaveriksi. Säilytään ne tuonne ja jatketaan matkaa. Se on kyllä sangen näpsäkkääkö. No kahvilapalvelut pelaa suoraan tuolta pyörän laukusta. Semisti bikepacking fiilis. Yksi pyöräilyystävä kehaisi ostaneensa tommosen Blackburnin runkolaukun tuossa vähän aikaa sitten. On kuulemma hyvä. Silloin mä itsekin muistin, että hyvänä aika mulla on itsellä samanlainen. Taitaa olla M-kokoinen, jos en väärin muista. Yksi mun pyöräilypakkailuvarusteistani pitkäaikaisin. Lienee ollut mukana jopa ensimmäisellä revetilläni. Helsinki 400 silloin aikoinaan. Tulee 6 vuotta tänä vuonna. Nyt on pari vuotta ollut tämä reppuseljässä melkein. Aina kun fillarilla liikennöin. Voi sen vaihda, kuin vasta sitten kun reppu ihan oikeasti käsiin leviää. Tuolla muutama 100 metriä taustalla. Sillähän oli KLV vielä ihan jäässä. Siinä kohti missä oli varjoa. Tällähän on tuo Caffè Stuga Laurentius auki. Pahoittelivat, että oli vaan täällä ulkona pöytätilaa, sisällä täyttä. Senhän ymmärtää. Kauniina päivänä väki liikkeelle. Ei mua haittaa. Ulkoruokinta käy hyvin.
Nätti miljöö, hienoja pytinkejä. Croissant. Omia eväitä kahvilapöydässä. Mä veikkaan, että nyt mä oon semmosen 8-10 kilometriä tullut tuota kotua mutkan kautta tänne. Ja on tämän vlogin seikkailun osalta tullut 100 kilometriä täyteen. Randoratsu Ralekiop Soetemelkillä uusin osin. Kevään ensimmäinen maantiepyörä satanen, vaikkakin pätkissä. Satanen on aina satanen, pätkissä tai kerralla. Kai se menisi satanen ihan kerrallakin, kun lähtis vaan ajamaan, kun tuossa on vähän kovemmassakin kelissä tuosta 50 lenkkiä tehty. Taitaa nyt olla tasan 4 viikkoa, kun mä tein sen Paippinen Bike Tourin. Nyt on siis maaliskuun 2. eka päivä sunnuntai. Silloin oli helmikuun 2. eka vastaavalla tavalla. Pikkusen paleeli. Uves pyöräilypannaan niin 2025. Kyllä se kampi eri keviesti pyörii, kun saa vähän kahvia ja pikkusuolasta pientä evästä. Viikko takaperin, kun noita edellä mainittuja nautin tuossa Maunulanmaalla, siellä kävi pari reveittikuskia istumaan sammaan kahvipöytään. Teille terveisiä, lienette siellä jossakin videota kahtelemassa juuri nyt. Tässä lenkin loppupuolella on tullut pyörittyä vähän siellä sun täällä. Lenkin mitaksi tulee semmonen 20 kilsaa, joka tarkoittaa plus 110 testikilometriä. Nyt mä veikkaan, että kaikki pitäisi tien päällä toimia, kun tosi toimiin lähetään. Ja jos jotain hajoaa, niin sitten saa ainakin hyvää kontenttia, jos ei muuta. Hyvä ystäväni, tässä nyt lenkin päättyessä päättyy myös tämä video. Kiitän sinua tämän katsomisesta. Toivottavasti iloa ja rauhaa sun päivääsi ja takkuun varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!